Ei ääni, tulkki ääni. Nyt sä teet kyllä reikiä mun polveen. Syödän napakkauden sun kylsistä aina. Laitetaan sun vähän puolikoon. Tässä on tää masurilla, mistä tätä lähtee eniten. Noniin, kääntää taas. Noniin, hyvä katti. Noniin, siitä vasen, se oli ihan ok. Noniin. Hyvä katti. Siitä nyt vähän hämätään, että ei ole muuta tiedä sun kaulusta ja sitten yllä alas. Pysypä siellä. Nättiä naamasi. Ihmiset. Se on hyvä katti. Ei tää kissa ei tokkuna ole yhtään rettyä etsimässä. Siitä kun kaikki poimiset himaan. Osin on kehitty. Ai nyt vähän rauhassa. Sari. Noniin, juu, pauska. Ottaa vähän iisemmin kiinni. Noniin. Hyvä katti. Nyt. Vissu. Noniin, päästävästi. Noniin, saadaan selväksi tää. Ja pahemmin ylimakset kyllä pois, eiks vaan? Kato nyt, näitä mitään pahaa. Ei riemistä. Juu, mä tiedän, Vissu. Mä tiedän. Älä nappaa kiinni. Katti. Katti, nyt ja risti. No niin, oot hyvä kissa. Ei oo mitään hätää. Ei oo mitään hätää, Vissu, Vissu. Ei oo. Nyt rauhassa. Hyvä katti, Vissu. Vissu, juu. Lähetään kohti ihan pois. Sulla on toi peräpää vielä. Koitatte mennä vähän. Ei me ruveta puremaan kuitenkaan, hei. Oot iso katti. Mitä sieltä lähtee? Noniin. Hyvä katti. Nyt. Ihan iski. Noniin. On hyvä katti. Juu. Hyvä kissa olet. Nyt rauhassa. Nyt rauhassa. Vissu. Vissu. Nyt ihan rauhassa. Hyvä katti. Oot. Tää pitäis nyt jatkaa, sulla on näitä rastuttumia tuossa sun poikia. Rastuttumia. Miksi? Puhutaanko niistä näitä? Ilman sellaisia päässä. Niin just, sä haluat kans sellaisia. Niin just. Saadaan linnunpesiä sinne se. Mahtavaa. Hyvä katti. Pysypä noin päin, niin saattaa sanota puremaan muu. Nyt polvimia näin. Vasta hännästä pois. Mitä varmaan saattaa sut hieman. On hyvä katti, ei tee kuule paljon vastarintaa. On hyvä kissa, Vissu. Super kissa. Mahtikatti. Sulla on niin paksu tää talviturkki. Sulla on pakko vasta osia. Niin, mä tässä sillä paljon istuisi. Voidaan vetää sun maahan pulliksi niinku viime talvena. Tää nyt tykätä siitäkään. Et. Noniin, ollaan näin päin. Tää onnistus kyllä. Vissu, nyt näytistä. Lopalla käpy muuta. Vissu, nyt jumalauta ei rupee potkiin.
sinne. No niin, hyvä katti. Nyt ollaan nätisti. Näytetään, että kaikilla ihmisillä niin miten nätisti osataan isoja kissoja. Ei olla mitään pikkukissoja enää. Eikä nyt. Oli vain nyt tuli taas. Siinä on vähän 6 vuoden lisää. Niin, on sitä jo kissa. Muutti katti. Potlat. Tämä oli potlat. Sulla ei saa potpuuden. Noniin, Lissu, uusi väkki. Katti. Lissu. Noniin. Lissu. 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 Tuus nyt tähän. Noniin. Koska huomannut, että sulla on pitkä, aika tuure toi turkki. Viime talvena ajettiin pois sun nohakarot. No, täällä sun oli rasta. Hei. Mitä sä nyt spelet? Hei. Lissu. Nätisti. Tai sä tiedät, että tää on tuttu juttu. Niin. Joka ikinen kerta yhtä ikävä on. Suu kiinni. Katti. Nätisti. Noniin. Valitaanko me mitä voit tehdä? Noniin. Sit mentäs. Joo. Noniin. Katti. Katsotaan nyt. Juu. Tiedän. Siinä kamalaa. Joo on. Niin. Hyvin se leuka mennyt siihen käden ympärillä. Noniin. Katti. Iisti. Hyvä katti. Joulukunniaksi nauhoitan se meni jo. Katti. Nyt tee noin. No niin. On hyvin padeja meidän aidolta totti vihamiehiksi tässä. Kuinka on tämmöinen Samre kampattu sun maassa. Hyvä katti. Sitten vastaan mikä kentys. No niin. Hyvä kysymys. Sun katsotaan kaikki valkoista villaa. Pätkäkää sun mustakaan. Se valkoista villaa. No niin. Lissu. Juu ei mene ruveta. No niin. Sitten kylmä. Niin. Hyvä. Nyt rauhassa. Just. Ei tarvitse olla ikävästi selämää. Se selämää vaan sitten paremmin pohtia tuosta sun mahdollisesti. Niin. Tai just tämmöistä. Osoittaa se. Niin, takerus siihen koipeenkin. Minä taisi pitää sua paikalla. Hyvä kyssä. On kamalaa. On kamalaa. Kamalaa. Hyvä kyssä. Niin. Okei, kyllähän näitä on. Tosta kohden sanotaan. Täällä suhteellisesti. Noniin. Pääsee toi toinen puoli ja sit voitais pistää homma pakettiin. Noniin. Pysypäs siinä sit näkis. Paistaa. Juu. Noniin. Noin. Nyt siinä näkis.